No niin, mä sain tän siihen vaiheeseen nyt valmiiksi, että tässä on laitettu piirilevy kiinni ja tossa on ohje myös mukana, minkä mukaan se on tehty. Että tosta näkee vähän miten laitoin nämä komponentit siihen kiinni. Osan kondensaattoreista mä laitoin pikkusen vinoon, johtuen siitä, että sinne tulisi se jäähdytysrakonen vastuksen lämpenemisen seurauksena. Kuitenkin niiden käyttöikä heikkenee jonkun verran aina kun lämpötila nousee. Muutama elko tässä on mukana, mutta muuten ne on jo muovikalvokondensaattoreita. Tämä kondensaattori, joka tässä on, niin sen arvo on nostettu hieman. Siinä on 33 mikrofaradia. Kostamo Jorma katsoi, että siihen voi ihan hyvin laittaa kaikki nämä, mitkä on tämän tyyppisiä elkoja, niin ne on 3/3 ja se tuo pikkusen botnea lisää bassopuolen toistoon. Et se ei muuten muuta juuri äänensävyä, mutta tuo sinne pikkusen tukevuutta lisää. Et semmonen modaus tässä vaiheessa tähän on tehty. Jos se ei vaikuta mukavalle, niin noin saa vaihdettua 25 mikrofaradisiin, jotka ne alun perin on speksien mukaan ilmoitettu. Mutta katsotaan, tästä tämä jatkuu nyt eteenpäin ja sitten varmaan ensi viikkoon menee ennen kuin mä pääsen tekemään lisää tätä projektia eteenpäin. Seuraava työvaihe on melkein se, että mä suunnittelen kassiksen tähän itse. Mä ajattelin siitä alkuperäisestä Deluxen kotelosta poiketen tehdä ohjauksen etupuolelta ja sovellan siihen vähän tommosia super reverbin tyyppisiä toteutuksia sitten ihan ton ohjausnappuleiden sijoittelun suhteen. Et sen takia mun täytyy kassista pikkusen muokata, että mä saan etupaneelin kautta, etureunan kautta sen paneelin, josta tehdään nämä erilaiset äänenmuokkaukset. No eihän tähän tuuko 2 volumea ja 1 tone, että sikäli kovin montaa komponenttia sinne ei tuu, mutta katsotaan, tästä jatkuu eteenpäin.